At the center of our love I stand, and from that center I, the soul, will outward move. From that center I, the one who serves, will work. May the love of the divine self be shed abroad in my heart, through my group and throughout the world. May the love of the divine self be shed abroad in my heart, through my group and Very good morning from Finland. Oikein hyvää huomenta kaikille. And again, warmly welcome into our Ask project. And this morning's meditation, we are meditating on attracting money and resources for the hierarchical purposes. Sydämellisesti taas tervetuloa tähän tämän aamuiseen Ask-projektiimme ja mietiskelyyn, jossa pyrimme vetämään tai kutsumaan varantoja hierarkisiin tarkoituksiin. We will read from the book Grace and Initiations from page 569 onward from the title Bethlehem Household Bread and Economic Adjustment. Luemme nyt Grace and Initiation kirjasta sivulta 569. Bethlehem, leivän talo ja ekonominen tasapaino tai tasaaminen. I think you were reading already that, but it was without translation, so we will start again because even though in this what we read now is not directly talked about money, but because the first initiation is so much related to all physical things and how we have to organize our etheric field. That's why we concentrate upon that. Ja vaikka tässä otteessa nyt ei ole suoraan rahasta, mutta puhutaan ensimmäisestä vihkimyksestä, joka liittyy eteeriseen tasoon, niin sen tähden otamme tämän tekstin uudelleen, koska se nähtävästi ei ole luettu käännöksen kanssa. This incoming of a ray always produces an intensified period of initiatory activity, and this is the case today. Tämän säteen saapuminen aikaan saa aina vihkimykseen liittyvän aktiivisuuden kauden, ja näin on myös tänäkin päivänä.
The major effect, as far as humanity is concerned, is to make possible the presentation of thousands of aspirants and applicants for the first initiation. Mitä ihmiskuntaan tulee, suurin vaikutus on mahdollistaa tuhansien aspiranttien ja pyrkijöiden esittäminen ensimmäiseen vihkimykseen. Men on a large scale and in mass formation can today pass through the experience of the birth initiation. Ihmiset suuressa määrin ja massoina voivat nyt käydä läpi syntymävihkimyksen kokemuksen. Thousands of human beings can experience the birth of the Christ within themselves. Tuhannet ihmiset voivat kokea Kristuksen syntymisen omassa itsessään. And can realize that the Christ life, the Christ nature and the Christ consciousness are theirs. Ja voivat huomata, että Kristuselämä, Kristusluonto ja Kristustietoisuus on heidän. This new birth initiation of the human family will take place in Bethlehem, symbolically understood. Tämä ihmisperheen uudelleen syntymän vihkimys tapahtuu Betlehemissä, symbolisesti puhuen. For Bethlehem is the house of bread, an occult term signifying physical plane experience. Sillä Bethlehem on leiväntalo, okkulttinen termi merkiten fyysisen tason kokemusta. These great initiations implemented by the ray energies must be registered in the physical brain and recorded by the waking consciousness of the initiate. Nämä suuret vihkimykset sädeenergioiden toimeenpanemina täytyy rekisteröidä fyysisiin aivoihin ja tallentua vihityn heränneeseen tietoisuuteen. And this must be the case in the amazing period wherein, for the first time since humanity appeared on earth, there can take place a mass initiation. Ja näin täytyy tapahtua tänä hämmästyttävänä aikana, jolloin ensimmäistä kertaa ihmiskunnan ilmestyttyä maan päälle voi tapahtua massavihkimys. We can also question now. We have on earth two type of humanity. The other one is from the moon chain, which is more advanced, and then the other one is from this earth chain. And in this earth chain and the humanity from this chain got the great initiation of individualization together. So could it be so that these same souls now are taking this first initiation in humanity at the same time? We can question that. Voimme kysyä sitä, koska on olemassa kaksi ihmiskuntaa, toinen kuun kaudelta, joka on paljon kehittyneempi, ja toinen tästä meidän maan kierrostamme, joka otti suuren vihkimyksen, kun ihminen yksilöityi. Onko kyse nyt tästä massavihkimyksestä heidän kohdallaan, jotka ottivat silloin yhtä aikaa tuon yksilöitymisen vihkimyksen ja nyt tämän ensimmäisen vihkimyksen? Tätä voimme kysyä. The experience need not to be expressed in occult terms, and in the majority of cases will not be. Kokemusta ei tarvitse ilmaista okkulttisin termein, eikä pääosassa tapauksesta näin olekaan. The individual initiate who takes this initiation is aware of great changes in his attitude to himself, to his fellow men, to circumstances, and to his interpretation of life events. Yksityinen vihitty, joka ottaa tämän vihkimyksen, on tietoinen suurista muutoksista asennoitumisessa itseensä, kanssaihmisiinsä, olosuhteisiinsa ja elämäntapahtumien tulkintaansa. These are peculiarly the reactions which attend the first initiation. Nämä ovat luonteenomaisia reaktioita, jotka seuraavat ensimmäistä vihkimystä. A new orientation to life and a new world of thought are registered by the initiate.
Vihitti rekisteröi uuden orientoitumisen elämäänsä ja uuden ajatusmaailman. This will be equally true on a large scale where modern man, the world initiate of the first degree, is concerned. Tämä on yhtä lailla totta suuressa mittakaavassa koskien modernia ihmistä ensimmäisen asteen maailman vihittyä. And this is really the keynote for all of the first degrees, how they are turning towards the bigger whole. Ja tämä on ensimmäinen avainajatus vihitystä, jotka kääntyvät kohti kokonaisuuden tutkimiseen. Excuse me. When we think about the average human being, then we are really focused upon our own circles. And the less advanced, we are more and more focused on our personal self. But then it is growing, the ring pass knot is growing, and then we start to turn towards the whole humanity, which is our real family. Vihkimyksen edetessä ensin me vain olemme keskittäytyneinä persoonalliseen itseemme ja vähän siitä yli persoonalliseen kehään. Ja sitten se jatkuu siitä kohti suurempaa kokonaisuutta ja raja, jota ei voi ylittää, laajenee ja lopulta meidän tietoisuutemme on tässä oikeassa perheessä, mikä on ihmisperhe. Men will recognize the evidences in many lives of the emergency of the Christ consciousness. Ihmiset tunnistavat monen vuosien ajan merkit Kristustietoisuuden esiin tulemisesta. And the standard of living will increasingly be adjusted to the truth as it exists in the teachings of the Christ. Ja elämän taso tulee lisääntyvässä määrin sopeutumaan totuuteen, kuten se on Kristuksen opetuksissa. And that is for us very important to realize. It is not, when we talk about the initiations, that it is not only about spiritual thoughts and spiritual ideas that we start to work on. The real spiritual awareness is about that how these circumstances, the way of living on earth is organized. According to what kind of laws, how it is for everyone the best. Tässä meidän tulee huomata, että vihkimykset ei ole pelkästään henkisten asioiden tulkitsemista ja henkisistä asioista ajatteleminen, vaan henkisyys on sitä, että millä lailla tämä fyysinen taso organisoidaan niin, että se on kaikille parasta. This kind of utmost craziness of collecting material things and matter and money in only into few hands is not according how it is in the universe. Kun ajattelemme millä lailla materia ja materiaaliset asiat kerääntyvät vain yksin käsiin, niin se ei ole universumin ajatuksen mukaista. Everyone is needed to taken care of. Jokaista täytyy ylläpitää. If you think about the solar system, do we see that the rays of the sun is not touching all its planets? Jos ajattelemme aurinkokuntaa, eikö auringon säteet kosketa kaikkia? Of course we can see that the further we go from the periphery, the less there is physical touch, but there is always the spiritual touch. Jos ajattelemme periferiaa aurinkokunnasta, tietysti on olemassa näitä kappaleita, jotka eivät saa fyysistä auringonvaloa niin paljon kuin henkistä aurinkoa, mutta henkinen aurinko koskettaa kaikkia. So now we will start our meditation, but this what DK is saying, that we are understanding even the hierarchy works through normal channels and needs money, and even the Christ has need of financial resources. Jopa hierarkia työskentelee normaaleja kanavia pitkin ja tarvitsee rahaa, ja jopa Kristuskin tarvitsee rahallisia resursseja. In order to reach the needs
sons, needy sons of men, tavoittaakseen hätää kärsivät ihmislapset. I ask you your aid and await your decision. Pyydän apuanne ja odotan päätöstänne. This meditation is asked to be done on Sunday morning, so that it happens to be here in Europe morning, Sunday morning. Tätä mietiskelua on pidetty pitämään joka sunnuntai-aamu. And also we work in the meditation that we take from the previous week's savings. Ja tässä mietiskelussa otamme edellisen viikon säästämämme rahat, and we dedicate it to the work and present it in meditation to the Christ and his hierarchy. Me omistamme tuon rahan työlle ja luovutamme sen meditaatiossa Kristukselle ja hänen hierarkialleen. And we start again with this premise, realizing the occult law. Aloitamme toteamuksella, ymmärtäen okkultista lakia. But before that, let us all visualize the shining sun above the group. Mutta sitä ennen visualisoikaamme säteilevä aurinko ryhmän yläpuolella. Let us try to really also sense the pouring rays from the sun. Amazing golden prana from the sun. Ja pyrimme näkemään tuon elävän auringon, josta virtaa elävää pranaa, joka loistaa elävällä pranalla. And we ponder, to those who give shall be given. Ja pohdiskelemme, ne jotka antavat, niin heille annetaan. So that they can give again, niin että he voivat jälleen antaa. And this is occult law. Ja tämä on okkultinen laki. And the sun is a great symbol of that. Ja aurinko on tuolle suuri symboli. Feel these pranic energies pouring in. Tunne noiden praanisten energioiden virtaavan. And ponder these questions by DK. Ja pohdiskele näitä kysymyksiä mestari DK:n taholta and answer to them ja vastaan niihin. If money is one of the most important things needed today for spiritual work. Jos raha tänä päivänä on yksi tärkeimmistä henkiseen työhön tarvittavista asioista, what is the factor which is at present deflecting it away from the work of the hierarchy? Niin mikä on se tekijä, joka saa sen kääntymään pois hierarkian työstä? Thus when it moves into our system as the great golden prana, which is meant for everybody, what happens between when it reaches the human living, human attitude? Kun se lähtee auringosta kultaisena pranana, niin mitä tapahtuu, kun se saavuttaa meidän systeemimme tässä välissä? Question yourself,
What is my personal attitude towards money? Taas kysy itseltäsi, mikä on henkilökohtainen asenteeni rahaan? Do I regard it as a great and possible spiritual asset? Or do I think of it in material terms? Pidänkö sitä suurena ja mahdollisena henkisenä voimavarana vai ajattelenko siitä materiaalisin termein? And this is an extra question. Those who have been already following this meditation a longer time, have you noticed any difference in you when you have been working with DK's money meditation? Nyt kysymys kaikille teille, jotka kenties olette olleet mukanamme ja pohdiskelleet tätä mietiskelyä. Oletteko huomanneet muutosta itsessänne suhteessa rahaan tämän mietiskelyn myötä? What is my personal responsibility in regard to money which passes through my hands? Mikä on henkilökohtainen vastuuni koskien rahaa, joka kulkee käsieni kautta? And this is an extra thing ja nyt ylimääräinen asia. Just reflect everything what is around you in material world. Nyt katso kaikkea sitä, mikä on ympärilläsi materiaalisessa maailmassa. And see the inner transformation what has happened from the pranic golden essence what has poured in and now how it has been coming into your hands. Näin nyt kaikki se ympärillä oleva materia, joka on ympärilläsi. Kuinka se on transformoitunut kultaisesta, praanisesta esenssistä kaikeksi, mitä sinulla on. And see that this has come to you from God by love. Ja näe se, kuinka se on tullut sinulle Jumalalta rakkaudessa. Then we question, am I handling it as a disciple of the masters should handle it? Ja nyt me kysymme itseltämme, käsittelemmekö sitä, kuten mestareiden oppilaan tulisi sitä käsitellä? And again, this is extra thing for us, ja nyt taas ylimääräinen asia meille. We have been talking how there is the physical head of the hydra, which is called money. Olemme puhuneet, kuinka tuolla hirviöllä, hydralla on pää, jonka nimi on rahaa. Let us now all stand around the United Nations. Seisokaamme nyt kaikki yhdistyneiden kansakuntien ympärillä. And let us focus upon all these thought forms which are concentrated of the wrong motives,
nähkäämme ne ajatusmuodot, jotka ovat keskittäytyneet vääriin ajatuksiin, vääriin motiveihin. How we use money in this hierarchical tool of United Nations, Ja katsokaamme nyt mitenkä yhdistyneissä kansakunnissa ohjataan asioita. And thus let us imagine this symbol of the shining sun above United Nations. Ja visualisoikaamme tuo säteilevä aurinko yhdistyneiden kansakuntien yläpuolella. The hydra has to be lifted into the light. Hydra täytyy kohottaa valoon. And in your creative imagination, let us lift the hydra, which is hiding in some of the motives. Ja nostakaamme tuo hydra, joka piilottautuu joidenkin motiivien taakse, which is just purely based upon greed. Ja katsokaamme vain siihen, mikä perustuu ahneuteen. And in your own terms, you can take this kind of work into your meditations and work with your own governments in your own nation, trying to nail the hydra, money head. Voimme myös työskennellä omissa mietiskelyissämme, jossa näemme hydran hallituksissamme ja muissa kohteissa. That is the work that we must do together. Ja tuon työ, mikä meidän täytyy tehdä oppilasryhmissämme. Let us now ponder on the redemption of humanity through the right use of money. Me pohdimme nyt ihmiskunnan pelastumista rahan oikean käytön välityksellä. We visualize the money in the world today. Visualisoimme rahan tässä maailmassa tänä päivänä. And we see it as concretized energy. Ja näemme sen konkreettisena energiana. At present largely used for purely material purposes and for the satisfaction. Where the individual is concerned, or purely personal desires. Nykyisin käytettynä enimmäkseen vain materiaalisiin tarkoituksiin ja pelkästään persoonallisten halujen tyydyttämiseen, mitä yksittäisiin ihmisiin tulee. And now visualize money as a great stream of flowing golden substance. Nyt visualisoi raha suurena, soiluvana kultaisen aineen virtana. And visualize the sun, ja näet tuo aurinko. Passing out of the control of the forces of materialism. Siirtyen pois materialismin voimien kontrollista. Into the control of the forces of light. Valon voimien hallintaan. Holding that strongly in our creative imagination, ylläpitäen tätä voimallisesti meidän luovassa mielikuvassamme. Visualizing the sun, visualisoiden auringon, we say the following invocative prayer with focused mental concentration and from a heartfelt desire to meet spiritual demands. Ja nyt lausumme tuon invokatiivisen rukouksen keskittäytyen mentaalisesti ja hartaasti toivoen sydämistämme,
että se täyttää henkiset tarpeet. O thou in whom we live and have and move and have our being. Oi sinä, jossa me elämme ja liikumme ja jossa on olemassaolomme. The power that can make all things new. Voima, joka voi tehdä kaiken uudeksi. Turn to spiritual purposes the money in the world. Käännä maailman rahaa henkisiin tarkoituksiin. Touch the hearts of men everywhere. Kosketa jokaisen ihmisen sydäntä kaikkialla. So that they may give to the work of the hierarchy that which has hitherto been given to material satisfaction. Jotta he antaisivat hierarkian työlle sen, mikä tähän asti on annettu materiaaliseen tyydytykseen. The new group of world servers needs money in large quantities. Uusi maailman palvelijoiden ryhmä tarvitsee suuren määrän rahaa. I ask that the needed vast sums may be made available. Pyydän, että tarvittavat suuret määrät voidaan saada käytettäviksi. May this potent energy of thine be in the hands of the forces of light. Olkoon tämä sinun mahtava energiasi valon voimien käsissä. Now visualize the work to be done by those groups which claim your present allegiance. Any group which you know is attempting to carry out the hierarchical plan. Visualisoi nyt niiden ryhmien tekemä työ, johon tällä hetkellä osoitat sitoutumistasi. Mikä tahansa ryhmä, jonka tiedät pyrkivän edesauttamaan hierarkista suunnitelmaa. Through the creative imagination and by an act of the will, see untold and unlimited sums of money pouring into the hands of those who seek to do the master's work. Luovaa mielikuvitustasi käyttäen ja tahtosi avulla. Näe sanoin kuvaamattomien ja rajattomien rahasummien virtaavan niiden käsiin, jotka pyrkivät tekemään mestareiden työtä. And now say aloud with conviction and emphasis. Tämän jälkeen lausu vakaumuksella ja painokkaasti. He for whom the whole world waits has said that whatsoever shall be asked in his name, and with faith in the response, will see it accomplished. Hän, jota koko maailma odottaa, on sanonut, että mitä tahansa hänen nimessään pyydetään ja uskoen vastaukseen, se tulee tapahtumaan. Remember that faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. Samalla muistamme, että usko on rakennusaine toivottuihin asioihin ja todistus asioista, jotka ovat vielä näkymättömissä. And now we can ask money for certain things that you would want to accomplish. Nyt pyydämme rahaa jokainen omilla tahoillamme johonkin, minkä haluaisimme, että näin tapahtuu. We say, I ask for the needed money for. Pyydän tarvittavaa rahaa. And I can demand it because,
Ja voin vaatia sitä, koska from the center, which we call the race of men, let the plan of love and light work out, and may it seal the door where evil dwells. Keskuksesta, jota me kutsumme ihmisroduksi, rakkauden ja valon suunnitelma toteutukoon, ja se sinetöiköön oveen, jonka takana paha asuu. Now in your creative imagination, prepare to give your offering to Christ. Nyt mielikuvassasi valmistaudu antamaan lahjoituksesi Kristukselle. Visualize how we have gathered together at the feet of the avatar of love. Visualisoi, kuinka olemme kokoontuneet yhteen rakkauden avataran jalkojen juureen. Prepare to give him what you have saved from the last week. Valmistaudu antamaan hänelle, mitä säästit viime viikolla. Let us say together, sanokaamme yhdessä. We have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya, ole läsnä meissä. And now, in your living imagination, offer for him the money you have saved during the previous week. Lahjoita nyt hänelle elävässä mielikuvassasi säästämäsi rahaa viime viikolta. And we have 2 minutes silence. Pidämme 2 minuutin hiljaisuuden. And now we will close with a careful consideration of our own responsibility to the plan. Ja lopetamme nyt myöskin pohdiskellen omaa vastuutamme suunnitelmasta. Plan now your weekly financial cooperation with the hierarchy. Suunnittele nyt joka viikoittainen rahallinen yhteistoimintasi hierarkian kanssa. Be practical and realistic and know that if you do not give, you may not ask, for you have no right to evoke that which you do not share. Ole käytännöllinen ja realistinen
Ja tiedä, että jos sinä et anna, et voi myöskään pyytää, sillä sinulla ei ole oikeutta kutsua sellaista, mitä et jaa eteenpäin. And we again have few minutes silence. Ja pidämme jälleen muutaman minuutin hiljaisuuden. Attempt to feel true love sweeping through you and have the fixed intention to express this love to all you contact. Pyri nyt tuntemaan todellisen rakkauden pyyhkivän lävitsesi ja koeta lujalla aikomuksellasi ilmaista tämä rakkaus jokaiselle kohtaamallesi. It is the great attractive and selfless agent in world affairs. Se on suuri puoleensa vetävä ja pyyteetön tekijä maailman tapahtumissa. And we try to understand and see why Master is talking about love in this money meditation. Ja pyrimme ymmärtämään ja näkemään, miksi mestari puhuu rakkaudesta tässä rahamietiskellyssä. If we could express more love, more right human relations in our human actions, jos me pystyisimme enemmän ilmentämään rakkautta toimissamme ja oikeita ihmissuhteita. Think about how the money would be then distributed. Millä lailla silloin rahaa jaettaisiin? How money would be then directed? Kuinka rahaa ohjattaisiin? And how we would be using money? Ja kuinka me käyttäisimme rahaa? We end our meditation to this thought of the
Widow's Mite. Me jätämme tämän mietiskelyn siihen kohtaan leskenrovosta. And maybe we can contemplate that during the coming week. Ehkä me voimme pohdiskella sitä tulevan viikon aikana. And let us now sound Om for closing the meditation. Lausukaamme nyt Om sulkien mietiskelymme 3 times kolmasti, precipitating love into worlds of the threefold personality, johdattaen rakkauden ilmaantumista kolminaisen persoonallisuuden maailmoissa. Thank you, dearest friends. Kiitämme jälleen, rakkaat ystävät. And we just kindly remind you, if you want to support our work, we have on the page website moriafederation.com, where you can find a donate button, so you can study that if you want. Ja jälleen kerran, rakkaat ystävät, jos haluatte tukea työtämme, moriafederation.com-sivulla löytyy tuo lahjoitusnappula, painike, jota voitte mennä tutkailemaan, jos haluatte. Again, very, very good, beautiful weekend, Sunday, and good night for those who are still having the night, or those who are going into Sunday's activity. Let us keep our inner alignment, pouring the sun into our environment, and thus love. Ja kaikille teille ihanaa sunnuntaita. Seisokaamme auringon valossa ja lähettäkäämme tuota auringon säteilyä ympärillemme. Now namaste from Finland. By the way, I forgot that now we are in a deep work also for the coming full moon. Vielä unohtui melkein sanoa, että olemme syvässä työssä täydenkuun lähestymisessä. So let us try to have our days cleared from all unnecessary. Pyrkikäämme pitämään päivämme kaikesta ylimääräisestä poissa and just work and be aligned with the Christ and with the hierarchy, pitäen virittäytymisemme Kristuksessa ja hierarkiassa. Today we have 2 things. Tänä iltana meillä on 2 asiaa. At 7 p.m. we have the Sacred Pentagram Full Moon Approach, which is especially for the group of Blue Rose sisters, but it is open for everybody who wants to meditate with us. Tänä iltana kello 9 meillä on Blue Rose-ryhmälle tarkoitettu mietiskely, pyhän pentagrammin täydenkuun lähestyminen, mutta se on avoinna kaikille. Siihen voi osallistua kuka tahansa. And then we have at 8:15 p.m. GMT pre-full moon meditation webinar. Ja sitten taas kello 22.15 alkaa tuo täyttökuuta valmistava webinaari. So we welcome all of you to come along again in the evening here in Europe.
ja toivotamme teidät kaikki tervetulleeksi illan lähetyksiin. Now namaste and beautiful Sunday from Finland. Nyt namaste ja oikein ihanaa sunnuntaita kaikille. True Spirit to us all.